jalkan pois tuonne nahkaan. Esa Saaristo, 3 pistettä. Eiseri hyökkäysminut. Ray Cunningham. Eisi. Syöttö Cunningham Donkki. Ja vielä kerran Josh Gunner. Ihan hyvä. Toinen puoli, joka pistettiin vähän puolustusta kuntoon, niin toinen puoli, joka oli hyvä. Ensimmäinen vähän haettiin vähän puolustuksellisesti ja hyökkäys, mutta ei ollut mitään erikoista, mutta tänään tuli voitto silläkin, niin ei siinä mitään. I'm quite disappointed about our offense, our offensive game. For most part in the game, especially in the fourth quarter, third quarter, there's guys just playing selfish basketball, penetrating against 2-3 guys. There's no ball movement like we are used to play, with lots of ball movement. And I'm frankly very disappointed. But also, close credit for Kori Heights, Puolustus play for his defense. They played really good man-to-man defense. I think both teams played actually really good defense in the fourth quarter. Not much offense. And I thought that Kori Heights just played the better offense tonight in tonight's game than us. And I think that was the difference. You know, I think we showed spurts, you know, of real good basketball, but you know, I think as soon as we get the game back in reach, you know, we kind of hiccup, you know, miss a couple opportunities, especially in the second half. I think our offense didn't come through like it needed to. I think our defense wasn't terrible at that time, but we just didn't put the ball in the basket. So, you know, they continued to stretch the lead to the point where, you know, pretty much the game's over. We have to, you know, I think we just have to, at the end of games, we gotta do a better job of coming together and getting the job done and focusing in on closing games. I know that comes with being a young team too, but you know, we can only use. You know, we can say we're a young team all season and come in last place. We gotta make the difference on the court. So you know, hats off to them. They played hard. You know, they got the win. We said we should have to go back and you know, correct the mistakes that we made. Yeah, I feel as though in the second half, you know, kind of lost the game. Oli tiukka ja hyvä peli. Puolustus voittanut ihan selkeästi. Vilpas sekoitti vähän puolustusmuotoja ja me taas vaihdettiin match-uppeja toisella puolella ja muutettiin meidän pallollisen screenin puolustusta. Saatiin käsi naamalle heidän 3 pisteen heittoihin ja sitä kautta saatiin levypalloja ja muutama nopea siihen 4. jakson alkuun, millä me sitten voitettiin se peli. Että mä en tiedä mikä tässä nyt on, että me ollaan heitetty 9/48 viimeisessä 2 pelissä 3 pisteen heitot. Meillä on hyvännäköisiä heittoja ja hyviä heittäjiä, mutta niin ehkä me säästellään sitä sisäänmenemistä sitten loppukaudelle, mutta mielellään tässäkin vaiheessa niin on muutaman kaverin heitot voisi mennä sisään. Saaristo Hessu antoi hienot 20 minuuttia meille tänään ja pisti tosi tärkeän 3 sisään siinä vaiheessa, kun oli vaikeeta. Kumpulaisen Jussi sitä sanoinkin jo etukäteen, että pelasi kauden parhaan puolustuspelinsä, pysäytti Hammin toisella puolella ja sama juttu. Heinosen Pete pelasi erinomaisen omaisen puolustuspelin ja tuli hyvin pelin sisään, että teki muistaakseni meidän ensimmäiset 4 pistettä hyökkäyslevypalloista. Erittäin hyvä puolustuspeli, varmaan tämän kauden parasta toisella puolella. Ja nyt täytyy muistaa, että ensimmäinen kolmannes on pelattu tästä kaudesta 14 matsia takana. Niin me ollaan 9 ja 5, me ollaan aika paljon tavallaan aikataulua edellä. Ja niin erittäin tyytyväinen. Me ollaan ilman Jalosen
pystytty voittaankin näitä pelejä, että ja tietyt pelaajat on ollut aika kovilla mutta ei auta itkeä, että meillä alkaa nyt 10 päivän harjoitusviikko ensi maanantaina. Niin tässä sarjassa niin on paljon pelejä, niin pitää löytää sellaisia tilaisuuksia, milloin harjoitellaan. Ja meidän kalenterissa niin on sopiva väli nyt seuraavat 10 päivää. Meillä on kovat vastustajat, meillä on Topo ja Pyrintö ja Honka, jotka on siellä meidän tasolla tai meidän yläpuolella tällä hetkellä sarjassa, mutta pakko ruveta harjoittelemaan, että pelaajien niin kunto rupeaa tippumaan näiden pelien yhteydessä ja plus siihen tulee vielä joulutauko tulee, niin meilläkin tulee 8-9 päivän joulutauko, niin meidän on pakko ottaa nyt pieni harjoituskuuri tähän. Mutta mukavaa, että ollaan laitettu itsemme sellaiseen tilanteeseen, että meillä on mahdollisuus harjoitella ja pyörittää isompaa rotaatiota tulevissa peleissä.